U19 naisten MM-kisoissa Uppsalassa. Katsomossa näkyy Suomen lippuja ja Suomi-faneja. Merja ja Esa Mettälä, miltä täällä paikan päällä näyttää? Oikein kivalta. Hyvä tunnelma, mutta todella vähän katsojia. Saisi olla enemmänkin. Joo, kiva päästä pitkästä aikaa ihan livenä katsomaan pelejä, mutta vähän enemmän kuin olisi vielä katsojia, niin olisi vielä parempi tunnelma. Kertokaa vähän, että miltä kisaprojekti MM-kisojen valmistautuminen on näyttänyt vanhempien näkökulmasta. Pitkältä. Kisoja on aina odotettu ja sitten on aina petytty sekä erityisesti pelaaja, mutta myöskin vanhemmat, että ei taaskaan ollut kisoja ja ne siirtyi. Ja varmaan tuli jo pieni epäusko, että mahdetaanko pelata ollenkaan, kun seuraava ikävuosi jo on tulossa kovasti kisat sieltä, mutta tosi hienoa, että saatiin vihdoinkin pelattua nämä kisat. Minkälaisilla mietteillä te lähdette kohti pian alkavaa viikon loppua ja loppukisoja? No, luottavaisin mielin, että kyllä toi ainakin joukkue pystyy varmasti vaikka mihin, että kun ne saavat itsestään kaiken irti, niin uskotaan, että mennään ihan loppuun asti ja tuodaan se kannu Suomeen. Joo. Tytöllä on tosi hyvä joukkuehenki ja uskon, että sieltä vielä noustaan.